Terien kukkapuodissa ollaan. Huomaako, että on tullut kevät? No kyllä huomaa. Et ihmiset ihan kaipaa tuota väriterapia kanssa, että ne tulee tänne kauppaan sisälle. Ja toi ihana, kun täällä on kevättä. Et se piristää kaikki meidän mieltä. Että... Näin keväällä onko jotain tiettyjä värejä tai tiettyjä kukkasia, että mitä ihmiset nimenomaan hakee? No keltainen värihan on kaikkien suosikki tällä hetkellä. Ja sitten haetaan näitä tetenarsisseja, nähän on nyt keväällä semmoiset ensimmäiset kukat, mitä saa ulos laittaa. Että ne kestää jopa vähän pakkastakin. Että se on hyvä sitten, että piristää kummasti ohikulkijoita ja itseä. No nimenomaan. Hmm. Ja nyt tosiaan kun ei tiedä, että jos vähän menee pakkaselle yöllä, niin ei ole vaarallista, jos sen ulos jättää. Joo, en mä usko, että näin ihan kymmentä tai kahtakymmentä tulee, että kai me nyt kevään suuntaan mennään. No toivottavasti. Miten mm. <laughs> Mitenkäs sitten muuten, nyt pääsiäistä alkaa selkeästi täälläkin jo näkymään ja muuta, niin onko pääsiäisenä yleensä kova menekki sitten kukkasilla? No on, ja siinä on kanssa aika lailla toi väri, mitä haetaan. Että narsissit on silloin leikkokukkana. Että se voi olla, että tänä vuonna, kun on pääsiäinen, niin myöhään, että te narsissit on jo myyty. Mutta kyllä me aina löydetään jotain aiheeseen sopiva, että että ei haittaa, vaikka narsissit on myyty, sitten alkaa orvokkitkin tulla jo. Et kyllä se kevät menee vaan eteenpäin. No kyllä. Ja orvokkeissa vissiin löytyy jos jonkun väriä. No löytyy, kyllä. <laughs> Et siellä on keltaista, mutta on kaikkea muutakin. Ja on violettia ja kaikkea. <laughs> kyllä. Hmm. Mitenkö Miten kesä kun mennään, niin huomaako sen, että ihmiset edelleen käy ahkerasti, vai onko tämä kevät sulla semmoista ykkösaikaa? No kevät on aika suosikki et ihan haetaan, itse asiassa nyt on viherkasveja paljon haettu. Joo. Et on monenlaista, on Facebook-ryhmä ja viherkasvit on selvästi nousussa. Ja ollut jo vähän aikaa. Niin, että haetaan ihan vihreitä myös sinne kotiin. Kyllä. Niin, kun siellä kotona nyt ollaan paljon oltu. Että kyllä se täytyy sitten saada semmoiseksi, että viihtyy. Niinpä. Mm. Miten sitten narsissien jälkeen, mitä seurauksia uskaltaa yleensä ulos laittaa? No silloin alkaa jo aika lailla mennä. On nämä helmililjat ja niin kuin sipulikukat alkuun tulee. Eli niitä enemmän sitten aina sille kevästä. Niin. Juu. kyllä. Et se riippuu toisaalta paikasta myös, että jos on lasitettu parvekke, sitten orvokkit on jo seuraavat sitten taas siellä mutta vähän aika varmaan kannattaa vielä odottaa. Niin, ettei vaan palellu. <laughs> niin. kyllä. Ja voihan niitä kantaa aina yöksi sisällä ja päivällä ulos. Niin, no monet mm. tekee kyllä varmasti sitä. Joo, karastusta. <laughs> kyllä. Mm. Mutta hei, ihanaa ja värikästä kevättä sulle. No kiitos. Kun myös. Kiitos. <laughs>